Savu tässä paikalla haisee tämän asumuksen vieressä ja matkantekoväline polkupyöräkin on sisämenoaukon suulla. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. No mitäs? Mitäs kuuluu tänä? Ei täs kummempi. Ei tää näy ees jäpä. Mä oon studio. Jumis ku Toyota penkas, 12 tuuma siis kinsse ja uudet enkat. No mitä vittuu sitä muuta kansi tekis, veli selitteli et vesi vois vaikka tehdä sul hyvää heti. Sori, nextii eti uut leveli ku edellinen semi. Tarvi medisiin se ois, mut rahat meni. No mitä vittuu, mä kelaan aika usein. Oon käynyt pohjalla, mun nyt on onneks jo duuneis. Et sä tunne kuka mä oon, haloo kato kun mä katoo. Tält mä rakoon, state of mind, kaste mato pohja. Tuli vasta, ennen kuin odotin. Liukuhihnal maaten kohti helvettiin mä jonotin. Jonotin ja jonotin, mikä ois mun hinta? Revi mun paita, paina viivakoodin rintaa. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. Ootko huonossa kunnossa? Onko sulla kuumetta? Lämmöä tarvitsee apua tällä päivänä. Mut kuulostaa olevan kova yskä. Savuverhos, peittyneenä koko kerros. Kerros poika, onks mulla pulssi, onks mä elos? Stop. Älä tee mitään. Älä ees puhu mitään, me ollaan ei missään. Silmät seinissä, radios pauhaa paranoid. Noi sarvet peilissä, radios vielä sama soi täs gameissä. Mä koitan löytää vieläkin sit eilistä. Ja tuntuu niinku tanssilatte ois tehty jostain veitsistä. No voihan hitto viikko vierä, tiku tunti luulin. Et tunsin nyt itseni, mut itseni tän suljin. Kumitti muisti deletoi, generoi päähän jumi. Kato kun vois vaan mennä takas talviunilla. Mieli laahaa niinku jalat pitkin maata. Nousin pohjat vaan sen takia, et voisin itseni taas kaataa. Takas tän maahan, missä maailma näyttää siltä, et jokainen täällä jotain vittu käyttää. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. No mitäs? Mitäs sit tänä? Täällä on kaikki päin vittuu, mut ei mitään hätää. Mitä jäpä, keep it real? No mitä man? Ei oo mitään hätää. Pärjäät hyvin. No tällä kertoo. Mä hänelle kiitä tyttäämässä.